kuvitelma, mitä tässä tulee. Pitäis tulla tommosia niinku tuolla. Tai sitten ei tuu. Jotakin tässä tulee. Ei oo oikein pannu niinku oikein suorassa, mutta älläkö väli. Täältä vähän litkua sinne. No ihan vähän. Piti kovin isoja lakattu. Aina homma kääntäs. Mä en siihen paista. Näin. Vaatii vielä harjoittelu. Kaipa tämä nyt uskaltaa laittaa YouTube. Siellä se tulee leimua. Kaasulla paskallaan. Tää on yhdellä kielellä vähän hankala kuvata. Kato kyllä enää. Voi. Kuinka paras? Ei saa käännettyä. Näin. Tämmösiä niistä sitten tulee. Voi jotenkin tehdä isommakin tämmösen, mutta se on helvetin hankala muuten kääntää. Tässä on kaksi lastaa melkein mitä käännös. Näin. Ihan muurikka taikinalla tekkiin. Vähän miksasin sitä. Laitun vaniljasokeria vähän sinne. Antamaan makua. Aivan hyvää tuli loppupeleissä. Sillainkin. Ja se tästä paistuukin. Kesäkeittiö Vol 2. Paistuu. Ja tuo toinen puoli. Mennä tultaan siellä. Oha, mennä siellä notskittu. Notskit on ja kaikki. Sitten jossain välissä tehdään kallaa savustetta, onko saa haaste. Näin. Aika hyvä lätty. Tää kelepaa. Näin. Näihin lättymäisiin tunnelin. Täältä tähän.